No niin, tervetuloa tänne sisätiloihin. Eli täältä löytyy varava takka ja tuosta löytyy takkapuita. Mä jätän teille sytytyspalat myöskin sitten näkyville. Jos käytätte takkaa, muistakaa vetää tuo tuuletusaukko auki. Ja sen voi jättää vaikka auki, mä suljen sen kun mä tulen. Tuolta kulmasta näkyy meidän pihan turvakamerat. Ne ei kuvaa kännykkää, ne ei ole yhdistettynä mihinkään, eli ne ainoastaan on tässä teille niin kuin näkyvillä, kun olette tässä sisällä, jos pihalla joku tulee. Ja jos ne teitä häiritsee tai pelottaa, niin käykää vetämässä johdot irti, eli alhaalla tässä talon alla on 2 ja ylhäällä yläkerran parvekkeella 2. Johdot vaan irti pistorasiasta. Tässä on meidän wifi ja wifin numero mä laitan teille erikseen, mutta se löytyy täältä myös pohjasta sitten se koodi. Ja täältä on tosiaan ihanat näkymät järvelle. Tuo turvakamera, mikä tuossa sisäpuolella näkyy, se on irti seinästä, eli se ei teitä haittaa. Mä nostan sen tuonne ylähyllylle. Mä en pidä sitä päällä. Sitten tästä kun tuutte sisälle, löytyy valokatkaisimet, alimmasta pihavalot, muusta sitten sisävaloja. Samoin tuosta meidän pitkältä käytävältä löytyy myöskin valokatkaisimia. Tästä löytyy siis myös sitten tämä meidän ilmalämpöpumpun ohjaus, eli tästä se keskimmäistä nappulasta menee päälle. Modesta sitten voi säätää, nyt siinä on auringonkuva, eli se on lämmityksellä, mutta sen voi säätää myös viilennyksellä, eli silloin siihen tulee semmoinen lumihiutaleen kuva. Ja muistakaa ottaa pois päältä lähtiessänne. Sitten mitäs muuta päivällä toki ei kannata pitää, jos täällä on yleensä aika lämmin. Täällä keittiössä on tosiaan vedenkeitin, sillä ei ole teevettä keitelty, vaan se on ihan järvivettä tiskiveden lämmitykseen. Ja tiskaus tuo hana tuolla, joka näkyy, niin ei ole toiminnassa, mutta tohon mä laitan tohon pönttöön yleensä sitten semmoista niin kuin käsienpesuveden. Ja täältä alta löytyy sitten 2 kappaletta noita sankoja, joita voi käyttää sitten toinen tiskaukseen ja toinen huuhteluun. Pyyhkeitä, muita löytyy sieltä, ämpärit, mihin voi hakea vettä. Ja lähdevettä kannattaa tuoda tullessa, eli juomavesi, ja voi joko käyttää suoraan niistä pöniköistä tai laittaa tuohon juomavesipönttöön tai tehdä mehua tai mitä vaan. Täällä alimmassa tämän tason alimmassa tuolla laatikossa on sitten, tai tuolla alimmassa portaalla on se tuommoinen niin kuin, mihin voi laittaa astioita kuivamaan. Siellä on myös tuommoinen patja sinne alle. Pulloja olen säilyttänyt tuossa sankossa. Ja tässä on niinku pöytä, tähän mahtuu helposti 4, ja kun teitä on 6, niin kannattaa ottaa tuolit näihin päätyihin. Eli tuossa meidän sisään tullessa, tuossa terassilla on 2 muovituoleja, siinä on pöytä, niitäkin voi tänne sisälle tuoda. Yläkerrasta löytyy yksittäisiä tuoleja myös, eli ihan vapaasti voitte siirrellä niitä. Ja palohälytin löytyy keittiön katosta. Sitten meillä on tässä käytävällä tämä pikkuvessa, ja pikkuvessassa on sitten myöskin tommonen sammutuspeite. Ja tää oli tää biovessa, eli erottelee virtsan tonne etuosaan, putkea piskee ulos ja muut jätteet sitten sinne taakse ja paperit myöskin sinne taakse. Olkaa tarkkana, että ne paperit ei jää tuohon etuosaan, muuten se menee se putki tukkoon. Eli huolehtikaa, että paperit on taakse. Eli kun pyyhkii, niin pitää olla istualleen, ja kun käy asioilla, niin vaan istualleen. Ja silloin kun siihen istahtaa, niin tuo suoja tuosta aukeaa, tuo sininen suoja aukeaa, ja sinne sitten kaikki paperit ja muut voi laittaa. Vessapaperia löytyy, talouspaperia löytyy, kaikki perustarvikkeet on teidän käytössä. Täällä on sitten 2 makuuhuonetta. Tässä oikealla puolella on master bedroom, eli siellä on pari sänkyä, ja tässä vasemmalla puolella on 2 yksittäistä sänkyä. Ja tuolla päädyssä on sitten siivousvälineitä, jos tarvitsee. Takaterassi ei ole käytössä, sinne ei kannata mennä, koska me ei olla sitä korjattu. Pattereita ei tarvitse vielä käyttää, ja toivon, että ette käytä vielä vaan käyttäkää ilmalämpöpumppua ja takkaa. Tuosta kulmakaapista, niin sieltä löytyy lasisia astioita, jos niitä tarvitsee. Muuten täältä keittiön kaapeista löytyy kaikki. Kattilat on noissa alimmissa vetolaatikoissa. Sitten sieltä löytyy haarukat, veitset, sieltä löytyy leidinpaperit ynnä muut tarvikkeet tästä keskimmäisestä. Mausteet löytyy tuolta tuulettimen päällä olevasta maustekaapista. Mikro on käytössä.
Siellä yläpuolella on kahvit ja teet ja sen semmoset ja jääkaapin päällä jotain muuta perustarviketta. Ja siivousvälineitä lisää löytyy tuolta vasemmanpuoleisesta alakaapista. Ihan vaan tutkimalla löydätte varmasti kaiken tarpeellisen. Ja yläkerrasta vielä sen verran, että siellä on tosiaan myöskin parveke. Eli se näkyy tuolta yläkerran ton aulan läpi, niin siellä parvekkeella on sitten tikapuut, jotka on semmoset, jotka niin kun menee kasaan, eli ne sieltä laitetaan sitten vaan reunan yli, jos tulee hätä, eli ne on hätäpoistumista ja tikapuut, eli ne löytyy sieltä lattialta. Se on hyvä tietää. Siellä on myös 2 makuuhuonetta.